Hei, tämä esitys kertoo lyhyesti järjestötoiminnan vastuullisuusteemasta. Esitys on Suomen Työväen Musiikkiliiton vastuullisuusohjelman koulutusmateriaalin ja johdanto-osa. No mitä se vastuullisuus tarkoittaa? Vastuullisuus tarkoittaa monia asioita, kuten huomaat tästä listasta, sekä jokapäiväisessä elämässä että yhdessä tekemisen yhteydessä. Tässä on tosiaan muutamia esimerkkejä, mitä vastuullisuusotsikon alle voisi listata. Yksittäisiä teemoja usein ryhmitellään ESG-otsikoiden alle, jotta niiden merkitys käytännön tasolla olisi helpompi hahmottaa. ESG tulee englanninkielisestä sanoista environmental tai ecological, eli ympäristö- tai ekologinen vastuu, social, eli sosiaalinen vastuu, ja governance, eli hallinnollinen tai taloudellinen vastuu. Tätä lyhennettä ESG käytetään yleisesti vastuullisuudesta puhuttaessa. Järjestötoiminnassa vastuullisuuden merkitys kasvaa jatkuvasti ja sen takia järjestäytyneissä ja sekä myös järjestäytymättömissä kuoroissa ja orkestereissa asia on huomioitava ja toimittava sen mukaisesti. Usein vastuullisuus kuuluu rahoituksen ja avustusten kriteeristöön, joiden perusteella avustuksia jaetaan. Vastuullinen toiminta vähentää mahdollisia riskejä, jotka voivat johtaa sakkorangaistuksiin tai jopa toiminnan loppumiseen. Ja tietenkin oikein ja vastuullisesti ja toisia kunnioittava toiminta varmistaa jäsenten pysymisen ja myös houkuttelee uusia jäseniä.